No niin pojat, nyt lähdetään mettään. Nyt loppuu se pelaaminen. Mä lähden pakkaan rinkaan hei. Joo. Mitähän kaikkea me tarvittais tässä mettässä? Joo. Oi! Tää meidän täytyy varmaan. Meillä tulee tosi hauskaa olemaan siellä mettässä, kun meillä on tää mukana. Tälläkin on varmaan tosi kiva pelailla ja... Se on ottaa sähköpalveluita mukaan, ei. Ja nää pitää olla ainakin mukana, päästään pelaamaan tässä. Se on tosi hauskaa kyllä se. Ja tässä on tää puhelin, kun mä otan pojilta puhelimet pois, niin voidaan soitella. Ja sit viimeinen. Tää on se mun rakkaat, mitä mä oon nukkuasti illalla. Tässä teltta mukaan. Tää on tosi hyvä setti. Pojat tykkää varmasti. No niin pojat, nyt ollaan metikössä. No niin pojat, antakaa sen puhelimet tänne. No niin. Mä en jaksa enää. Kauan me vielä kävellään, milloin me ollaan perillä? Kävellään niin kauan kuin kävellään. Siis tämänkö paikan sä valitsit? Tän mä valitsin, tää on tosi hyvä paikka. Mä oon järjestänyt meidän majapaikakin valmiiksi. Se on tuo puussa tuo lavetti, niin karhukka ei sinne pääse. Mitäs kaikkea sä oot pakannut meille mukaan? Kaikkea hyödyllistä. On kaikkea muutakin. Meillä on ajanvietetty täällä. Mä otin tämmöset mukaan. Me voidaan pelailla täällä pingapongoa. Sitten voidaan leikkiä vesisot. Onko se vielä muuta? On. Mä otin vesipullon mukaan, että voidaan laittaa siihen vettä. Eihän täällä ole mitään lampea tai semmoista. Niin joo. Niin että mä vaan mietin, että onks meillä yhtään ruokaa täällä mukana. Älä jo etsiä ruokaa! Mä mietin, että meidän pitäis varmaan itekin lähteä tekemään ruokaa, mutta vähän kauhean ääni. Lähetään vaan. Tässä on tämmösiä kivoja mustikoita. Ihan tuoreet näyttää. Tästä voi varmaan tehdä riisiä. Miten sä oikein puhat tää? Mä tein tyynyy tää, kato. Mä löysin tästä villaa tuolta mettästä tai jotain ja karvaa ja nyt voi tehdä tälleen näin ja kievittää näitä tähän ympärille. Aika hyvä idea mun mielestä. Hei, pojat, mä löysin tällaisen kannon. Tässä on tällaisia koloja, varmaan niitä matoja. Me voidaan syödä niitä vaikka ja... Mut meidän ei kyllä niin paistavaa niitä on, mut me voidaan syödä näitä. Siis otiks se telttaa mukaan pakkasille makuupusseja tai makualustoja? Hei, mehän voidaan nukkua tuon ylhäällä. Mä ajattelin vähän niin kuin me oltais oltu selviytyä, että ilman mitään ollaan tää mettässä ja selviydytään. Ensin mä ajattelin, että me oltais niinku alastamat selviytyt, mutta mä ajattelin perkulle, me ruvetaan syömään toisiamme täällä. Hei pojat, nyt me lähdetään kalaan. Enkä mä sanonut sulle, että täällä ei yhtään lampea missä. Niin joo, niin sä taisit sanoa. Niin että meillä ei ole ruokaa, meillä ei ole juoma, mä kyllä nyt lähden kotiin. Mä en kyllä yhtään tiedä, missä me ollaan. Kun me kierrettiin niin pitkä matka ja mulla ei ole edes navigaattoria mukana. Entä jos me soitetaan apua? Niin, mutta mä taisin heittää ne teidän kännykät jo mäkeen. Ei hätää. Mulla on tähän ratkaisu. Mä otin puhelimen mukaan. Onko täällä jossain pistoketta? Niin, ei taida olla missään pistoketta. Hyvä, että me löydettiin vihdoin kotiin. Harhailtu tuolla mettässä jo viikko. Me eksittiin Nikosta viikko sitten. Se kai jäi sinne mettään.
Mä oon ollut tällä viikolla.